Hypätkää kyytiin. Matka jatkuu. Suomiko vapaa maa? Tuskin on. Munia kyllä saa särkiä, kunhan ne ei ole varastettuja ja liikennemerkkiäkin töhriä, kun siihen on lupa, mutta voi sitä, joka rupeaa munien tuottajaksi. Suomalaisessa maataloudessa on hyvin vähän asioita, joita saa tehdä ilman lupaa. Ei saa tuottaa maitoa, ei naudan lihaa, ei sikaa, eikä näitä muniakaan. Ja sekin on kamala rikollinen, joka vaihtaa suuret lehmät pienikokoisiksi kanoiksi ja kuvittelee sillä tavalla sitten vähentävänsä ylituotanto-ongelmia. Se oli 81 syksyllä, kun mullit, suurin osa mullista meni pois. Ja silloin laitettiin sitten häkit. Ja 82 keväällä sitten tämä lopullinen, että mullit meni kokonaan pois ja sitten tuli tämä 1800 kanaa. Sitten, mikä meillä sitten oli se suurin määrä. Ja nyt vuonna 88 teitä syytetään tästä. No joo, nyt syytetään sitten, että... Jos ja... tänä päivänä muuttaisitte mullit samalla tavalla kanoiksi, niin joutuisitteko siitä oikeuteen? No ei missään nimessä, kun tämä piiripäällikkö jo sanoisi, että kun mullit ottaa takaisin, niin ne saa sitten taas vaihdettua kanoiksi. Eli teitä syytetään nyt semmoisesta toimenpiteestä, joka tänä päivänä olisi hyväksyttävissä, mutta kun te teitte... sen vuonna 82, niin tänään joudutte siitä sitten oikeuteen. Joo, niin, tämmöinen on tilanne. Maatilahallitus aloitti tämän oikeusprosessin ja ei se vielä silloin tiennyt, että siitä tulee näin suuri vyhti, että melkein joka viljelijä joutuu syytteeseen. Ja kun joku on laitettu tuomiolle, niin sitten pitää kaikki. Minkä arvoinen rahassa tämä väitetty rikos on, Lehtonen? Paljonko te joutuisitte maksamaan? Kyllä me laskin, että ehkä se tuonne 40 000 markkaan menee 800 kanan se ylitys sitten, mikä siinä oli. Miksi moni viljelijä Olavi Lehtosen tavoin joutuu elinkeinonsa vuoksi käräjille? Siitä syystä, etteivät he ole selvänäkijöitä. Olisi pitänyt vuonna 1975 tietää, että kotieläinlupa myönnetään vuonna 1988 13 vuotta vanhojen kuittien perusteella. Isännät joutuvat ja joutavat nyt oikeuteen, vaikka mikään laki ei edellytä vanhojen tositteiden taltioimista. Verotuksessa viljelijän pitää vain 6 vuotta säilyttää näitä kuitteja. 6 vuotta taaksepäin. Ja nyt on ongelma se, että moni on hävittänyt nämä 70-luvun kuitit ja siinä on ihan oikeusmurhan paikka silloin, että viljelijän olisi pitänyt silloin 75 tietää, että tätä tullaan vuonna 88 tätä tietoa käyttämään hänen kotieläinlupaa määriteltäessä. Erilaisilla ammattiryhmillä on etujärjestöt. Metallimiehillä omansa ja sitten on nämä Chilen kuparin suhteen hyvin jyrkkiä käsityksiä esittäneet kuljetusalan järjestöt. Niin miten tämä teidän oma järjestönne on ymmärtänyt ja hoitanut asioitanne tässä kiintiökysymyksessä? No se ei ole hoitanut millään tavalla. MTK-kanta on, että tässä toimitaan ihan oikein. Että sieltä ei ole tullut minkäännäköistä kannatusta. Että Lehtonen syytteeseen vaan? Joo, tukka pois ja linna, niin kuin suoraan sanotaan. Jos esimerkiksi Hannu Karpo ostaa maatilan täältä Vehmalta ja siellä ei ole kotieläimiä, niin sinulla ei ole minkäänlaista mahdollisuutta saada kotieläinlupaa siihen. Tilanne on näin vaikea. Mutta jos sulla on paljon rahaa ja ostaisit tämmöisen kuin osakeyhtiön. Kun on osakeyhtiö, kanaloita ja sikaloita, niillä on lupa myönnetty sille osakeyhtiölle. Eli siellä voi omistajat vaihtua vaikka kuinka usein. Ja voi olla ihan helsinkiläinen liikemies tämmöisen osakeyhtiökanalan omistajana. Ja mitään lupaa ei vaadita, ei verotietoja. Asuinpaikka ynnä muita tällaisia, mitä vaaditaan nuorelta viljelijältä, kun hän hakee tällaista kotieläinlupaa. Tuossa naapurissa on 20 000 kanan kanala ja siinä omistajat on vaihtuneet tiuhaa, eikö niin? Ja nyt Olavi Lehtonen on syytteessä 800 kanan ylimääräistä. Ja siitä pitäisi maksaa 40 000 yhteiskunnalle. No joo, kyllä se menee.
Sitten sä voi semmoisenkin kertoa, että se kylässä nyt on kolme tämmöistä kanalaa, kun kolme kun oli keräjillä jo. Ja meillä on sitten yhteinen kanamäärä, meillä on hiukan päällä 4000 kanaa. Ja sitten kuitenkin katsotaan, että me ollaan ne, jotka aiheuttaa ylituotantoa, jolta valtio nyt hakee takaisin sitten niitä riittoja markkoja. Teidän autoanne kolhittiin ja siitä alkoi sitten teidän opintomatkanne suomalaiseen vakuutusmaailmaan. Mitä opitte? No sen opin, että en ole tasaveroinen, vaikka olen maksanut kaikki vakuutusmaksut vuosien aikana, niin sen opin, että korvaukset ei koske sitten eläkeläisiä, kun ne kolhitaan niiden auto pysäköintialueella. Kun teillä kerran ei ole samanlaista vakuutusturvaa kuin työssäkäyvillä, niin paljonko saatte sitten pienemmällä autonne vakuutetuksi liikenteessä? En penniäkään halvemmalla. Eli rahaa teiltä nyhdetään tasan yhtä paljon kuin työssäkäyviltäkin, mutta oikeudet ja korvaukset eivät ole sama. Työssä oleva saa sen 25% omavastuulla sen auton tilalle, niin eläkeläiselle tämä ei kuulu. Ja nyt lähdettäisiin siitä, että noin joku rupeisi näitä pienentää näitä eläkeläisten vakuutusmaksuja tällä prosenttimäärällä, mikä tulee näistä autojen vuokrauksista nimenomaan, eihän se enempää voida vaatia. Kun tässä iski autokuumekki, niin oli mahtomat mainokset, niin sunnuntaina kävin sitten autonäyttelyssä, että nyt mennäänkin sitten vaihtaan autoa. Ja siinä oltiin totista poikaa ja mietittiin, että kuka rahat antaa, ja rahat löytyy kyllä vissiin sieltä liikkeestä. Mutta sitten onneksi kysyin myyjältä, kun se oli tuttu poika, että sanoisin, mitä mallissa on niin kuin muuttunut. Se katsoi mua vähän aikaa silmiä ja sanoi, että ei oikeastaan muuta kuin käsijarrun kahva. Mä sanoin, että hinta 10 000 suurempi kuin entinen auto. Mutta kyllä se näin on. Mä sanoin, että on pojat kyllä autoilijoilla rahaa, mistä maksaa. Mutta ei tullut kauppoja tällä kertaa. Ja kahvalla hinta. Kahvalla hinta. Tämä on nyt juttu siitä, miten Suomessa toimitaan suuremman oikeudella. Me seisomme teidän maallanne, eikö niin? Kyllä. Ja tuo takana oleva aukko, jossa ei ole puun puuta, siinä oli teidän metsää. Kyllä oli. Kuka se hakkas? Suurvirma tuli miehineen ja sanoi, että tästä hakataan. Ja hakkuumiehet sanoi, että me ollaan väärällä kappaleella, mutta työjohtajan käskystä tämä kappale piti hakata. No, mä olen lukenut nämä oikeudenkäyntipöytäkirjat ja siinä selvästi hakkuumies todistaa, että hän huomautti, että te ollaan vieraalla maalla. Kyllä, kyllä näin on. Siinä oli semmoista siemenpuu metsää. Kyllä oli. Minkälaisen korvauksen te saitte siitä, että tämä teidän siemenpuu alueenne tuhottiin ilman, että te olitte minkäänlaista suostumusta siihen antanut? Oikeus tuomitti maanomistaja maksamaan kaikki omat oikeudenkäyntikulut ja tämän suuryhtiön oikeudenkäyntikulut. Se oli korvaus tästä alueelta. Eli teillä on Suomen oikeuslaitoksen päätös nyt siitä, että vieraan metsään saa mennä ja hakata sen rauhassa. Ja näin on. Jos joku siitä sitten tulee valittamaan, niin joutuu vielä maksamaan kulut siitä, mitä se valitus aiheuttaa. No, kyllä, kehäkunnan oikeus on näin toinen, että maanomistaja joutuu vilut maksamaan, kun mennään ja hakataan vaan me. Tarjosiko tämä puutavarayhtiö missään vaiheessa teille korvausta? Tarjosi yksinkertaista hintaa huhtikuun loppuun asti. Eli sitä samaa hintaa, joka annetaan semmoiselle metsänomistajalle, joka sopimuskaupalla myy metsäänsä? Just näin on. Minkälaista hintaa te halusitte? Mä halusin kaksinkertaista hintaa sillä perusteella, että yleensä käytetään kaksinkertaista hintaa. Mitä te nyt sitten saitte käteen? Ei markkuakaan ei ole tullut korvausta. Saitteko pitää ne puut, jotka laittomasti kaadettiin? Se on meidän pihassani nähtävissä taapelissa, että se on noin 70% on pilalla siitä tavaraa. Se on sinistynyt. Se on sinistynyt ja homehtunut. Ja sitten osa on täällä mettässä propsipinoina vieläkin. Siellä niin tämän on, kyllä. Teiltä jäi Pentti Huuskonen osa totuudesta nyt kertomatta. Ja jotta puutavarayhtiö ei pääsisi väittämään, että on totuutta väännelty, niin otetaan nyt tämäkin mukaan tähän, nimittäin oikeudessa metsän laittomasti kaatanut yhtiö ilmoitti hoitaneensa tämän vahingon istuttamalla uutta metsää. Joo, näin ja nämä mä oon kaksi tainta nyt noukkinut monien joukosta tuolta teidän aukkopaikastanne. Milloinka nämä taimet tuottavat teille tukkipuuta? Kyllä tuskin ikkään tuottaa, että näistä puita tullut, kun on kuolleita taimia. Sillä 70% se on tuon se. 70% on kuollut niistä istutetusta männyntaimista. Niin.
Mitä tämä asia on teille opettanut? Se on opettanut sen, että joulukuusen kun ottaa toisen maalta, niin se on yhden joulukuusen kun ottaa, niin se on sakko. Ja kun kaksi ottaa, niin joutuu linnaan. Ja kun isokenkäinen varas vie 2 hehtaarilta puut, niin maa omistaja maksaa avioliitto. Tämä on se opetus kihlakunnan oikeus on näin tuominnut meidät.